tuo kärkipoika sieltä nyt nappaamaan. Kovacs toisena, Kelenius kolmantena ja Sousa pitää perää tällä hetkellä. Hyvin tiukka nippu jälleen kasassa, kun lähestytään. Nyt tulee siistin näköisesti koko joukko tuosta lävitse. Tuo on äärimmäisen tekninen paikka tuossa hyppyrin jälkeen ja näin kohti Jokeria. Tuleeko sieltä joukon perältä yksi auto ainakin? Kyllä vain. Sousa tulee odotetusti ja kärki kolmikko on kyllä niin tiukassa nipussa, että tuossa ei montaakaan auton mittaa ole väliä. No, kuitenkin sieltä järjestys löytyy. Ribeiron johdolla edelleen mennään. Kovacs toisena ja Kelenius kolmantena, Sousa